taas vissiin löysin viimeksikin vestin, että nytkin olis. Ai vittu, mistä saatana? Jostain taas. Mettästä joo. Onkohan mä tässä jos hyi saatana mä säikään. Joo, me päästään tästä vielä pois. Mä oon avannut portin, jos mä halutaan juosta vittuun. Me päästään tästä haneen. Se on jossain tuolla pohjoispuolella. Tässä vaan joutuu crossaa tän väliin. Joo, nyt oikealle puolelle. Toi on toinen. Täällä vittu. Ai saatana, se hittas mua kanssa. Mä en näe niitä. Portin puolelle ulkona. Sitten jo, mä oon tässä edelleen tässä muurilla. Mullakin on 2 bleedingiä, mä katson tätä porttia, että ne ei tuu lähemmäs. Mä oon ihan punaisessa helteessä. Mä rupee panduttaa itteeni. Tulee. En varmaan osu. Portilla kuuluu mä tuun sisään, kantuko. Portilta tulee kohta. Ehkä. Kuuluu askeleet. Portille sitä äijää, mä en tiedä osuuks mä sitä tuskin. Muurin takaa juoksee. Mä oon täällä sisällä täällä kopissa. Portti liikkuu. Avattiin. Hittasin ja kuolin. Knokkasin ja kuolin. Sain sen knokkeen kuitenkin.